Suomen hallitus on koettanut neuvottelujen kautta saada asian rauhallista tietä ratkaistuksi, mutta Neuvostoliiton vaatimukset ovat olleet suurelta osalta sen mielestä niin maamme turvallisuutta uhkaavat, ettei hallitus yhteisymmärryksessä eduskunnan kanssa ole katsonut voivansa niitä sellaisenaan hyväksyä. Silloin neuvottelujen keskeytyessä lienee Neuvostoliiton puolella sotilasharjoituksissa tapahtunut joku uhreja vaativa ammunta, joka tahdottiin asettaa Suomen sotilaiden syyksi ja uskottaa maailmalle, että Suomi on tykkitulella rikkonut rauhan. Kun tuon perättömän syytöksen Suomi torjui, niin rikkoi Neuvostoliitto yksipuolisesti hyökkäämättömyyssopimuksen ja antoi sotajoukkojensa hyökätä lukuisissa kohdin Suomen rajan yli viikko sitten.